han också bara här lika? Ja. Va? Oj, oj, oj. Ja, det blir så. Nej. Det är riktigt bra. Det finns alla laster där. Oi kiveä päin! Oi kiveä päin, pussi! Mitä se? Ai niin krumpa. Shit on the pants. Tässä on henki. Aha. Hei, mitä on henki? Hatti tapma. Are you okay? Yeah. I just got my leg. Ja, okej. Det var det. Ja, det är för rätt. Ja, ei miksi jäpä, että ei ole tässä. Kätkä hyppäs kalliolta. Kylmä. Vähän oot tyhmä jätkä. No en todellakaan hypi kalliolta. Hyppäs korkeasta kalliosta. No niin, siltä se näyttikin. Tuliko tikku alas siellä? Ai jalkaramppi. Joo. Ramppu, niin tuossa lähdin uimaan. Jätkä ei lähti uimaan suoraan talavirtaan päin. Sun piti uudettu kallioon päästä. Eikö se kuunnellut ohje? Lohijoesta. Niin. Se jää Lohijoesta. Onget puuttuu. Ei mua kyllä. Eikä. Ei niin ihan vielä.